No terve ja tervetuloa uuden videon pari. Tällä videolla mekaanikon hommiin tonne Rotaxi piireihin, eli ensimmäiseen Rotax RMC Finlandin osakilpailuun lähdetään nyt Kouvolaan ja tosiaan mekaanikon roolissa menee tää viikonloppu, eli Sennu luokkaa ja Piispasen Ilarille mekaanikkona, niin katsotaan minkälainen viikonloppu tästä saadaan aikaiseksi, että Ilarin kanssa ollaan kyllä tehty tätä hommaa pitkää aikaa, että on ollut mekaanikkona sille jo 10 vuotta, että ei ole sinänsä mikään outo juttu. Ja Rotaxiakin ollaan ajettu, mutta ei ihan tässä nyt viime aikoina. Niin SFN Motorsport toimii tiiminä ja Toni Kartin rungolla ajetaan tää eka kisa. Ja tosiaan nyt on torstai-päivä, mä just tulin töistä ja tässä pakkailen vähän tavaroita ja lähden ajamaan kohti Kouvolaa. Ja sieltä on Ilari ja Ripe tulossa sitten pohjoisesta päin, mutta mä koitan päästä vähän aikaisemmin kun niillä menee sen verran myöhään, niin katsomaan, että missä vaiheessa meidän kalusto on ja koitan saada se siihen kuntoon, että päästään perjantaina heti aamulla reenaamaan. Niin. Mutta joo, katsotaan mitä tulee kuvattua taas ja nähdään sitten, että minkälainen video tästä saadaan aikaiseksi, että koitan nyt vähän mekaanikon roolista vähän sitten kuvata, että minkälaista hommaa se pitää sisällään. Mutta joo, ei mitään, mä lähden tässä pakkailemaan ja lähdetään sitten kohti Kouvolaa. Moro, moro. Siellä Ilaria huomenna. Eiköhän se huomennakin ajan. Ei, kyllä täällä on kovin hiljasta, mutta ei ole varmaan kovin kauan. Kyllä tässä vielä jonkun verran ruuvaillaan. Kyllä täällä ihan... En minä tiedä, mä oon vielä niin pitkälle päässyt. Mä just pääsin tähän teltalle vähän katsomaan, että minkälainen pirssi täältä löytyy. Nyt olisi perjantai-päivä. Jätetään reenaamaan ja tuuleekin kovasti, niin että varmasti kuulee yhtään mitään. Mutta joo, auto prepattiin nyt kuntoon ja nyt sitten lähdetään reenaamaan tänään. Katsotaan minkälainen päivä tästä tulee, että vielä vähän teippauksia ja tämmösiä on vielä tänään. Niin teippaillaan auto ja sitten lähdetään reenaamaan. 9 alkaa reenit ja onko joku 7 vetoa tänään. Katsotaan miten käy. Ei mitään, otetaan pätkää sitten myöhemmin. Lähdetään työntämään. Ei oo saatana.
siinähän pitää juu. Aika selkeä mutka kuitenkin, niin ihmettelee sitä. Meidän tarvitse tällä ajaa. Tää varmaan tuo vesianturi vaihtaa, jos se toimii. Totta kai. Tämäkö on meidän vanha? On rotaaksia, on rotaaksia, on rotaaksia. Mikä homma? Ei meidän pitänyt ajaa kuin yhdellä. Eikä se yhdellä konnella. No niinpä tietenkin, joo. Ja vaihdetaan nyt, koska tää on sitä urheilua. Tehdään urheiluaspekti tähän mukaan. Jaha, se olisi perjantai-päivä. Käytynä treenit ajettu ja käydään semmonen lyhyt katselmus siitä, että miten meillä oikein tänään meni. Lämmin päivä oli, mukava, että aurinko paistoi ja silleen. Niin treenit pääasiassa ok, vähän jäi piippuun kyyti, mutta silleen niin ollaan ihan tyytyväisiä, että moottoreita testattiin aika paljon, ja vähän liiankin paljon, mutta kokeiltiin nyt joka tapauksessa eri moottoreita ja aika monta vetoa sitten vaihdettiin moottoria ja sitten taas käytiin kokeilemaan ja pari sarjaa renkaita ajettiin siinä. Mutta ihan rungon säätöihin ei oltu tyytyväisiä ja jää vielä vähän tekemistä sitten seuraaville päiville. Että huomenna voi olla, että tulee vettä lauantaina, mutta katsotaan miten käy. Ja joo, ei siinä mitään. Renkaat tehtiin tuossa illasta ja tuolla sitten auto puunattu ja pistetty kuntoon, että päästään sitten ajamaan kilpaa seuraavana päivänä. Niin ihan hyvä fiilinki, ei siinä mitään, mutta ehkä vähän vielä odottaa ittiä se vauhti, mutta haetaan niitä pieniä nyansseja vielä niin kuin myöhemmin. Mutta eihän siinä mitään, me tultiin tähän kaverille saunomaan ja pistetään tästä sitten nukkumaan ja huomenna olisi kisaa päin. Tuohon jäi vielä. Mites 2 P1 warm-upissa ja aika-ajossa ja tos P1 vinaalinkin, miten tuntuu? Lähteekö vielä?
Nähdään myöhemmin. Vedetäänkö P1? Niin tulee. Jaa, sama paikka eri päivä. Nyt olisi lauantai ajettu ja summa summarum oltiin tänään toisia. Aamullahan yöllä sato vettä ja warm-upit ajettiin sateella, aika jo ajettiin sateella, eka erä ajettiin sateella, toinen erä ajettiin saderenkailla, mutta oli käytännössä kuiva rataa, mutta pelattiin siinä vähän varmaan päälle, ettei lähdetty säätämään slikseillä vielä siinä, kun kärjestä lähettiin. Ykkösfinaalin paalupaikka, että kuivalla kelillä lähettiin eka finaaliin, joka tässä Rotaxin tapauksessa on ehkä enemmän pre-finaali, eli ensimmäisen finaalin tuloksista lähdetään sitten kakkosfinaaliin ja kakkosfinaali sitten määrää lopputuloksen. Niin. Mutta ykkösfinaalista jaetaan pisteitä myöskin. Ehkä ihan kyyti ei ollut sitä, mitä oli pitänyt olla siinä, että pysyy kärjessä, että siinä oli aika kova miekkailu, siinä oli viisi kaveria niin kuin ihan tiukassa nipussa ja siinä tuli ohituksia puolelle ja toiselle, niin maalissa siis oltiin 5. Puskurirangaistus tuli, niin aikasakko, niin sitten tiputtiin 14 paikalle ja siinähän sitten vähän isompi työmaa on finaalia ajaa, että sitten tehtiin vähän säätötoimenpiteitä siinä ja keskusteltiin, että mitä nyt tehdään finaaliin ja minkälaisilla strategialla ja ajatuksella lähdetään liikkeelle. Niin paikalta 14 lähettiin ja aliin tultiin sitten toisena, että kakkospaikka tuli tältä päivää, joka on ihan hyvä suoritus. Niin toki aina pitää huomioida se, että voi myös tulla kolari ja tämmöisessä pitkässä sarjassa se on kuitenkin tärkeää, että ajetaan niitä sijoituksia maaliin. Niin omasta mielestä oli semmoinen, että niin pidän työvoittona tätä, että oli semmoinen meininki, että olisi voinut olla paljon huonompikin sijoitus, jos olisi sattunut pieniä kopsumisia sinne tänne. Että katsotaan sitten sunnuntai-päivä, miten meillä menee. Että eiköhän tästä vielä jotakin lisää saada. Mitä se oikein vittu möyryy? Pakko möyrytä jotakin. Mennäänkö vetämään aikaa jo? Ei, tää tyyrää. Käydään katsomaan. Kuski vaan köllöttää. Aivan mahtavaa. Lähdetääpä katsomaan ennen. Käy vähän sunnuntai-päivä tässä lävitte, että nyt on ehtinyt jo kotiin asti, mutta käydään vähän homma pääpiirtein lävitte, miten sunnuntai-päivä meni. Eli kuivalla ajettiin, ei satanut vettä, niin se oli ihan mukava siinä. Ja warm-upissa nyt käytiin ajamaan perusvedot vaan, että saatiin kokeiltua, että kaikki toimii ja silleen. Sitten aikaa, jossa ajettiin paalu. Siinä sattui tosi hyvä rako ajaa ja sitten niin kun kyyti oli kyllä hyvä, niin se riitti siihen paalupaikkaan. Ja erissä oli vähän semmoista tarkastelua se homma, että oltiin ensimmäisessä erässä 3. ja toisessa 2, niin se sitten riitti 3. lähtöpaikkaan ekaan finaaliin. Ja
ekassa finaalissa oli sitten hyvää kilva-ajoa ja kärjessä kun maaliin tultiin ja ykkösenä maaliin ja saatiin siitä sitten finaaliin paalupaikka ja sitten finaalissa ajettiin, kyllä siinä oli avaimet omissa käsissä. Maalissa oltiin sitten toinen, että sama kaveri, joka voitti lauantaipäivän, niin voitti sunnuntaipäivää. Että ihan pikkusen meni kovempaa ja ei siinä mitään sen ihmeempää, että kyllä meillä oli niinku kaikki ainekset ajaa se rako kiinni ja yrittää ohitusta, jos se olisi vaan riittänyt, mutta ei tällä kertaa. Eihän se isosta ole kiinni, mutta harvoin se näissä on missään. Että 2 kakkossijaa mun mielestä on tosi hyvä aloitus siihen niin kuin sarjalle, että on niin kuin hyvä lähteä rakentamaan tästä pakettia sitten seuraavaan kisaan Poriin, että on niin kuin muutama onnistuminen alla, niin se aina sitten ruokkii tulevaisuutta, että pääsee sitten niin kuin, ollaan selkeästi alueella ja pystytään niin kuin pieniä yksityiskohtia hieromaan nyt, ettei olla ihan täysin hukassa. Mutta joka tapauksessa kiitos kun katsoit videon ja katsotaan sitten seuraavia videoita lisää. Eihän siinä mitään, katellaan.